Aloitamme koronauutisilla. Karjalan päämies allekirjoitti määräyksen, jonka mukaan kellon ympäri toimivien laitosten ruokalat saavat palvella samojen laitosten työntekijöitä öisin. Muistutan, että viime viikolla taas Karjalan päämies kielsi kaikkia kahviloita, ravintoloita ja baareja ottamasta vastaan asiakkaita puolen yön jälkeen aamukuuteen asti. Poikkeuksena olivat tien varrella sijaitsevat ja matkustajia palvelevat huoltoasemat, autoasemat, hotellit ja lerintäalueet. Muut ravitsemisliikkeet saavat kuitenkin toimittaa etäisesti tilattuja aterioita asiakkailleen myös öisin. Yhteensä Karjalassa on todettu 7059 COVID-tartuntaa. 4664 heistä on jo toipunut sairaudestaan. 440 sairasta pysyy sairaalahoidossa. 53 on kuollut.